Kentällä on lentoväylys päättynyt ja olemme palanneet tänne kotipihalla, jossa on onnellisesti päätöksessä. Ja täytyy sanoa, että lentokentällä oli harvinaisen paljon väkeä katsomassa tällaista tilaisuutta. Ja nyt olemme näissä rauhallisissa kotiympyröissä ja siinä parhaillaan on rakennus ja uudisrakennuksemme. Kyllä siellä on vielä paljon, mutta iloksi se siitä ajasta muuttuu. Ja tässä sitten kotipihaa. Rakentelu tuo tullessansa kaikennäköistä rakennusparviketta, mutta ajastansa painemällä saamme poistettua. Sanoa, kyllä ilmailu on meitä maa-ihmisiä paljon, paljon edellä. Täytyy sanoa, ilo oli katsella, kun ammattinsa taitavat lentäjät näyttivät siellä erinäisiä lentokuvioita. Hyvin oli hallittua meno. Toista se on täällä maan päällä, kun tuolla ilmissä. Sanoa, että lentoharrastus Savonlinnassa on taas mukavasti nousemassa. Muistelen niitä aikoja, kun ennen oli noin kova-äänisten kanssa. Joutuin olemaan näissä ympyröissä mukana. On erittäin ilo nähdä, kun jälleen ilmailu pääsee kukoistukseen täällä Savonlinnankin korkeuksilla. Omasta puolestani tahto sanoa kiitos lentäjille, jotka ovat näyttäneet meille, kuinka tuolla lopassa paillaan. Sinessä kuljetaan. Hyvin kerran, että tehtävän saa olla. Ja 82 syyskalastus on alkanut ja parhaillaan olemme saaneet verkot
ja kaikki muut varustukset tuonne pöllän mustalle tuvalle, ja siellä sitten jatkamme mukavissa merkeissä. Läsnä olevat jäsenet ovat Hukkanen Reino, Hukkanen Mauri ja minä. Ja Mäkelän pitäisi tulevaisuudessa tulla sitten meidän luoksemme. Saa nähdä, tuleeko hän. Sitten, että saimme ystävämme Mäkelän tänne vieraksemme. Hän saapui tuolta Kaijansaaren kupeesta. Ja nyt olemme täällä viettäneet hänen kanssansa noin puolitoista vuorokautta. Ja valitettavasti aika on lyhyt hänenkin osaltaansa täällä meidän keskuudessamme. Ja juuri parhaillaan tässä ystävämme Mäkelä on lähdössä kohti kotikontia. Siinä koira, joka on ollut meidän kaikkien ilona tällä ajalla. Ja siinä juuri parhaillaan ystävämme Hukkanen silittelee meidän rakasta ystävämme. Eikä tällaisen kummempaa ystävää meillä oikeastaan mukana ole ollutkaan kuin hän. Niin kuin jokainen tietää, muhti luostarissa ei oteta näin suuren miesparvin sellaisia. Näissä näkymissä tahtoisin sanoa ystävämme Mäkelälle hyvää matkaa tuonne kohti kotikonnolle. Älä aja, Karille. Ystävämme Mauri Mäkelän tuudittaa lähtemään, ja hyvä tuntuu sää olevan. Ja varmaan hänellä on onnellinen koti ja paluu. Erittäin hyvä matkaa Mäkelä. Kuulemiin. Mä sitten on utelias kuulemaan, mitenkä teille ne iso kalat. Juuri näin. Tällaisen ystävämme Mauri. Sitten ystävämme Kalle. Ystävämme Reino. Katselevat, että sinne se Mäkelä lähtee sitten nuoruuttaan viettämään kotikontuille. Siinä hiljalleen huulta heitellään. Kuhumaahan poika välillä. Ja lähelle. Ei. Näyttää Mäkeläkin lähteneen ja onnellisesti näyttää alku olla. No mitenkä Kalle, mitä arvoilla kuulostaa? No niin. Se on täysin mahdollista, jos tänä päivänä niin haluaa. Mukavaa, että täällä myöskin parhaillaan retukoiramme, joka on ollut meidän luonamme täällä Toivon kanssa, tepustelee ja on valmiina kotiutumaan.
Semmoinen väkyttä, että on meidän koira. No sille. Nyt kun siinä näkee, että koira on viihtynyt meidän luonamme täällä. Eikä voi ne muuta sanoa, kun toivo tosiaan hyvää kotimatkaa niin sinulle kuin myöskin retukoiralle. Kuulemiin. Lastus täällä pöllön mustalla mökillä on noin puolivälissä. Enää meillä on jäljellä yksi viikko. Siinä parhaillaan on ystävämme Reino ja Tannisen Väinö. Valmiina purkitusvaiheeseen. Kalat ovat kohta menossa tosiaankin purkkeihin. Siinä olemme aamuisen kalasaaliin siivonneet ja jalostaneet. Ja vaivainen tunti enää, niin purkit sitten kiehuvat. Ja mikä sen makoisampaa onkaan, kuin sieltä sitten talvella ottaa tuoretta ja hyvää kalaa. Näissä näkymissä Pollen saaressa tällä hetkellä vastus vuoden 1982 osalta on päästynyt. Olemme tulleet juuri onnellisesti pihan ja purkaneet lastin. Kiitän kaikkia niitä, jotka ovat osallistuneet syyskalastuksemme vuoden 1982 osalta. Ja toivottavasti tämä jatkuisi meille perinteinä joka vuosi, niin kauan kuin elämme ja terveinä olemme. Ja sitten vielä tässä hiukan. Ja pannuhuoneessa. Parhaillaan siinä meidän hakkera putkiasentajamme, joka on suorittanut täällä kaikki putkityöt ja hyvin on homma hänen osaltansa sujunut. Montakas vuotta putkiasentaja onkaan tehnyt tätä työtä? No mitä tulee? Tää tulee niin kuin ensi vuonna 33 vuotta. Kyllä täytyy sanoa, että tällainen työsarka on tuonut tullessansa varmasti monenlaisia tehtäviä, jotenka tällainen vanha talokaan ei hänelle ollut mahdoton työn suorituksen kannalta, vaan onnellisesti ovat tähän saakka kaikki hommat sujuneet. Jotenka tahton sanoa parhaimmat kiitokset meidän puolestamme siitä, että olemme onnistuneet saamaan näin taitavan putkiasentajan. Ja hyvä on nyt lähteä sitten talvea vastaan ottamaan. Jotenka vielä kerran parhaat kiitokset ja toivotan hyvää joulua ja toivottavasti tulevatkin hommat tulee sujumaan yhtä mukavissa merkeissä, kun ne ovat sujuneet tähänkin saakka. Kiitos. Tänne varaajan luokse, siinä on 1500 litran vesisäiliö, josta sitten tulemme saamaan sekä lämmintä vettä että välillisesti lämmintä. Se työskentelypöytää, jossa ystävämme putkiasentaja Jaakko Kohonen on suorittanut päivän mittaan erinäisiä askareita, mitä tällaisessa vanhassa talossa joutuu tekemään. Ja siellä ne sitten putket mukavasti siellä kulkevat. Mikäpä ei ole lähtissä talvea vastaan ole. Sitten tässä sähkö saunamme. Siinä kiuas, josta sitten mukavia löylyjä tulemme tulevaisuudessa saa. Ja sitten katsaus vielä ylös. Siellä kulkevat sekä lämmitykseen että lämmin vesi varajalle menivät johdot, jotka putkiasentajamme on sinne elitänyt. Sitten pyykkitupaa.
siellä suihku, jossa voidaan illan tulleen ottaa mukava suihku. Ja siellä näkyy suihku myöskin vesiottoputkia, jotka siellä seinällä vaeltavat. Muutama kiinni vielä sinne, niin kaikki on siltäkin osin valmis.